Morjesta morjesta kaikille. Ootte ehkä saattanut huomata, että pelivideota ei ole tullut muutamaan päivään. Se johtuu ihan siitä, että mun mikrofoni, tai siis headsetti, hajosi. Ja mä olin viemässä sitä takaisin sinne kauppaan, että saisin uuden tilalle, koska siinä oli vielä takuuta jäljellä. Mutta niilläpä ei ollut enää sitä mallia siellä kaupassa, joten sain siitä sitten rahat takaisin ja jäin ilman mikrofonia ja headsettiä. Eli en ole pystynyt nauhoittamaan, ellen sitten olisi halunnut tehdä mykkävideota jollain tekstikommentaarilla, mutta se ei ehkä olisi hirveän kiinnostavaa. Eli siis, nyt olisi luvassa se, että unboxataan minun uusi mikrofonini nimeltä Samson Meteor Mic tai joku sen tyyppinen. Tämän näköinen paketti. Siinä on sellainen silloin äijä. Tän saa varmaan ihan käsipelillä. No, täällä tuli ensimmäisenä, ei tullut käteen mikrofoni, vaan pop-filteri. Toisaalta nimeltään tuulisuoja, merkiltään König et Meyer. Semmonen. Sitten itse mikrofoni. Se on aika söpö. Ei se muuten, tarkensiko se siihen? Ei se osaa. Ihan sama. Sitten täällä on vielä nappikuulokkeet, koska en välitä korvieni hyvinvoinnista. Se oli semmoinen paketti. Eikä siinä vielä kaikki. Nimittäin meillä on tällaiset paketit. Mä tiedän mitä näissä on. Miksi mä sanoin tolle, että totta kai mä tiesin mitä tossakin on sisällä. Ei se mikään salalahja ollut. Nämä on lahjoja minulta minulle. Avataan nämäkin tässä samassa. Tää on tullut United Kingdomista. Mun kameramies siellä hurrasi. Mun nimi ja osoitekin on jopa oikein tässä. Ja toivottavasti se on kamerassa oikein päin, mä en nimittäin näe. Tällainen ihan mahtava kirja. Täällä on kaikkia lorea ja kaikkea jännää, hienoa sellaista. Kaikki in-game kirjat ja sitten jotain sellaista muutakin, mitä ei ole pelissä. Että kolmas paketti, pienin paketti. Tässä oli, nimi on oikein, mutta paikkakunnassa on yksi extra N. Ja postinumero on väärin. Tää voikin olla vähän vaikeampi avata. Tosta lähtee. Sisäinen fangirlini huutaa Hosianna tai jotain silleen. Tähän tarvitaan kyllä apuväline. En löytänyt saksia, niin piti vähän ottaa tällainen järeempi ase käyttöön. Noin. Ja hiukset kutittaa nenää, totta kai. Ainahan ne tekee. Noin. Täältä löytyy siis tarot, kortit, tällaiset. Ei se tarkenna, ei halua tarkentaa, ei haittaa. Jotain ranskaa lukee. En valitettavasti osaa kääntää, koska olen opiskellut kieltä noin 2 viikkoa. En halua mennä takas pakettiin, no laitan ne myöhemmin. Joo, tässä olisi tämä postin availu tällä kertaa. Oikein paljon kiitoksia kun katsoit. Pelivideota pitäisi alkaa tulemaan taas ihan kohta, kun sain tuon mikrofonin. Pitää vaan pistää se toimimaan, mutta se ei varmaan ole hirveän vaikeaa. Katsotaan sitten onko hyvänlaatuinen ja tälleen toivottavasti on. Jos ei, niin sitä on vähän pahempi juttu. Mutta kiitos kun katsoit tämän videon. Nähdään pelivideon parissa aika pian. Se on moi!